Suomessa pitkäjänteistä poliittista päätöksentekoa hankaloittaa erityisesti perinteiset poliittiset toimijat, prosessit, käytännöt. Eli puhutaan siitä, että meillä on yksinkertaisesti toimijan tasolla erimielisyyttä. Meillä on erilaisia puolueita. Me jakannutaan vaalien jälkeen hallitus-oppositio-asetelmaa. Sen lisäksi meillä on ministeriöt esimerkiksi, jotka ovat eri mieltä asioista. Meillä on erilaisia edunvalvontajärjestöjä. Eli meillä ei ole sellaista niin kuin yhteistä käsitystä siitä, että mitä me halutaan tehdä sen jonkun tulevaisuuden ongelman suhteen, vaan meillä on monia erilaisia käsityksiä. Ja se meidän demokraattinen prosessi sitten yrittää ottaa tämän moniarvoisuuden huomioon, mutta kaikki ymmärtää, että se jos sitä ei olisi, niin silloin asiat olisi paljon helpompia. Tätä asiaa, mitä me tuossa ollaan havaittu, niin erityisesti ehkä 2010-luvulla on vielä hankaloittanut niin tällainen moderni nopea mediapolitiikka tai somepolitiikka, eli koko aika on tavallaan niin kuin joku homma käynnissä. Ihmisillä on kiire, ne ei ehdi tekemään, ne ei ehdi ajattelemaan tulevaisuutta, mutta toiseksi myöskään ne ei välttämättä uskalla esittää sellaisia ajatuksia, koska sulla on, sä oot koko ajan vähän niin kuin suojelennuslasin alla, niin sä oot monesta suuntaan, sä oot liian ehkä valvottu, voisi sanoa kaiken kaikkiaan nykymaailmassa. Se on hankalaa, on poliitikon tuoda esittämään jotain uusia avauksia, varsinkaan jos ne on tällaisia todella pitkän aikavälin juttuja, koska ne on vähän ehkä perusteltaan yleensä hutelia verrattuna semmoisiin, mitkä just tässä päivässä tapahtuu, niin se semmoinen niin kuin todella niin kuin reaaliaikainen mediapolitiikka hankaloittaa sit vielä entisestään tätä jo aikaisempiin aikoina niin kuin hankalaksi muodostunutta poliittista järjestelmää. Et se vielä niin kuin syventää sitä hankaloittaa, mikä on paradoksaalista, koska me eletään nyt. Tämä lisähankaluus on tullut ajalla, kun me ollaan tavallaan tultu hirveän paljon tietoisemmiksi näistä ongelmista. Eli me vankemmin tiedetään, että meidän pitäisi saada jotain tehtyä, mutta meillä on koko ajan kehittynyt systeemejä, jotka vaan entisestään vaikeuttaa sitä pitkään tästä politiikan tekoa.